Niin, miten Siilinjärvellä hiihtäjät ja kävelijät ja muut mahtuu samoille reiteille? No tietysti ihan samoille reiteille ei ole tarkoitus mennä, mutta kyllä meillä Siilinjärvellä nämä luonnosta nauttivat liikkujat, niin osaa sopuisasti käyttäytyä, että ei meillä ole laturaivoa näkynyt. Nämä tienylitykset on tietysti aina niitä riskipaikkoja ja niissä niin kuin pitäisi aina muistaa, että kyllä se hiihtäjä tai sen ulkoilureitin käyttäjä on väistämisvelvollinen, kun tienylitykseen tullaan. Että vähän malttia ja vauhtia pois ja huomioida ne, se autoliikenne tai muu liikenne, että ei kannata niin kuin kokeilla, että miten siinä käy, jos alle hiihtää. Joo, moottorikelkkareiteillä meillä touhut menee ihan sopuisasti, mutta sitten kun meillä on näitä kylillä kunnostettuja latuuria ja semmoisia vähän epävirallisimpia reittejä, niin joskus sitten moottorikelkkaleet eksyy sille kunnostetulle ladulle ja ajetaan niitä rullalle, että siinäkin sitä harkintaa ja muiden huomioimista.